Moi, mä oon Verna ja tän itse asiassa eka kerta, kun mä pidän mitään tämmöstä videopäiväkirjaa tai mitään. Että mä yhden kerran yritin. Eli tosta voi päätellä aika paljon. Yksi syy, miksi mä rupesin pitää tällaista videoblogia, on se, että mä kyllästyn ihan tosi paljon, tiedätkö, niihin blokkaajiin, jotka on vaan silleen, no mä tykkään nyt tollasista ja tollasista CD-istä ja jotenkin tulee semmoinen. Ja niinku, mä itse ainakin tykkään siitä, että mä haluan esittää teille kysymyksiä ja mä haluan kuulla teidänkin mielipiteen asioista ja vaikka tää onkin mun eka video, mutta siis silti laittakaa oikeasti kommenttia, mitä haluatte, että mistä mä kerron ja olen ylpeä kysyä mitä vaan, vastaan mitä vaan. Ja tosiaan on kattonut liian monta videoblokkaajaa, jotka niin kun, tyyliin vaan syö leipää siinä kamera edessä ja joo, mä tein tänään meetwurstivoileivän. Vittu, että kiinnosti. Et niinku, Tosiaan, ei mulla oikeastaan muuta nyt tällä erää. Tosiaan, laittakaa kommenttia, please. Niin muuten, tuli mieleen, että jos ihmettelette, että missä mä teen tätä videoa, niin mä oon kylppärissä, koska tää on ehkä rauhallisin paikka, missä mä voin tehdä yhtään mitään. Että ovilukkoon, läppäri sylissä, kylppärissä, melkein hanan alla. Toimii. Mutta tosiaan, viesti. Kiitos.